Bom. Aivan sairaan kiva, että poikkesitte käymään täällä YouTube-kanavalla ja tulitte kuuntelemaan mun juttuja. Tällä kertaa mun on tarkoitus antaa vinkkiä meditaatioon. Tuttu juttu mun blogin puolelta, siitä ollaan paljon puhuttu. Ja mä oon paljon kertonut mun omia kokemuksia meditaatiosta. Aikaisemmin mä linkitän tähän alas videoon. Aikaisemmin mä tein postauksen helposta hengitysmeditaatiosta. Ja tällä kertaa mä ajattelin taas antaa vinkkiä vähän erilaisesta meditaatiosta. Eli kyllä niin viilentävä hengitys. Ja ihan yhtä helppo kuin se aikaisempikin hengitysmeditaatio. Tätä on käytetään jonkun verran alentamaan kuumetta. Ja myös rauhoittamaan, kun on vihainen. Eli jos sä nyt oot täynnä vihaa ja angrya ja sua ärsyttää joku, niin kokeile tätä. Jos mä teen aina nää hengitysharjoitukset jalat ristissä, lattialla istuen. Sä voit laittaa pyllyn alle. Vaikka vähän peittoa tai muuta, niin selkä pysyy paremmin suorassa. Mulla itellä usein lattialla, kun mä meditoin, niin mulla on täällä alla joogamatto. Mutta sit mä laitan siihen päälle tämmösen pehmosen kivan karvaviltin, niin siinä on mukava olla. Mut vatsa tiukkana ja rintakehä auki. Sitten me lähdetään. Eli kieli laitetaan rullalle. Niille, joille tää kielen rullaaminen ei onnistu, niin pistää sen verran sieltä sivusta, mitä onnistuu. Sisään hengittäessä hengitetään suun kautta ja sen kielen läpi. Ja laitetaan suu kiinni ja ulos hengitetään nenän kautta. Sama juttu uudestaan. Ja tätä kierrosta jatkat edes minuutin. Sellainen 5 minuuttia olisi jo aika hyvä. Ja kannattaa tehdä säännöllisesti, jolloin sä huomaat sen tuodut hyödyt. Sanotaan, että alkuun saattaa kieli maistua, kun sä hengität sisään, niin kitkerältä. Mutta kun sä teet tätä säännöllisesti, niin se alkaa maistua makealta. Tiedä sitten, meneekö ne. Näitä on paljon kaikkia erilaisia. Kundalini, joka on suosittelen tutustumaan todella lämpimästi. Eli sieltä tämäkin on poimittu. Siellä on paljon erilaisia hengitystekniikoita, joilla mun mielestä saa lisättyä sen meditaatiovoimaa todella paljon. Koska joskus se saattaa olla tosi vaikea tyhjentää se mieli tai edes keskittyä vaan siihen olemiseen ja ajattelemattomuuteen. Niin silloin on kiva testailla vähän jotain muutakin. Ja tällaisten hengitysten kanssa sitä saa vähän variaatio ja vaihtelua siihen touhuun. Joten rohkeasti vain kokeilemaan ja kannattaa aloittaa. Mä suosittelen testaamaan myös tätä systeemiä. Toivottavasti tästä oli vinkkiä jollekin. Ja mikäli haluatte näitä videoita ja vinkkejä lisää, niin mä toivon, että peukotatte. Ja ihan mahtavaa, jos tykkäätte koko kanavasta, laittakaa tilaukseen. Mä oon tosi iloinen, kun te tuette tätä hommaa. Ja pyrin päivittämään viikoittain lisää näitä videoita. Ihanaa. Mahtavaa päivää jatkoa teille kaikille ja haleja. Satnam.